Eli tällä kertaa T-54 mod ykkösellä ja mulla on toi Cobra skinni tässä, eli Cobra Commander, ikivanha saija, ne ketkä on 80-luvulta tietää ton G.I. Joe'n, ja mä en ole, siis se on Transformers-fani ollut aina, ja sitten sen jälkeen, niin jos sattuu jaksa katsoa lapsena, niin eikä mennyt pihalle leikkiin, niin Transformersin jälkeen niin tuli Mask G.I. Joe ja sitten nyt en muista mitä oli. No, oli niinku siis sellaisia ihan ok. Ok, niin korottavia, mutta toi kyllä se Transformers oli se ihan ykkösjuttu. Ja tässä Cobrasta niin pahikset on mun mielestä sit tyylikkäämpiä kuin noi hyvikset, jotenka tää oli se valinta. Ja makea kamo, kyllä. Niinku sopii tuohon. Ja ottaa starttaa power-asema. Niin kuin, tämä on tällainen osa, mistä on hyvä ammuskella ja olla eilään. Ja sitten tuossa sama aika kun Transformers sun muista, niin onko se nyt enempää vaikka toi onkin. Mä en tulisi valoihin. On mutta toisen kerran. No vieläkö valoisi? Yleensä kun puskan läpi ampuu, niin siinä vaiheessa pitäisi kyllä valoihin tulla. Mutta ei tullut. Niillä ei ole kunnollista scouttia. No, ammuskellaan sitten tonne. Joku TM. Ei, kivi. No, otetaan puolet kiveä sitten. Mikä on T77? Ei mitään havainto. No anyway, siis toi mun piti samalla vielä kun tässä näitä reploja, niin kertoa tulevasta spessusta. Eli on tulossa aikamoinen spesiaali, en kerro siitä hirveän paljon, mutta maanantaina se niinku tavallaan tehdään, ja sitten heti kun mä saan sen vain YouTube, eli ensi viikolla jossain vaiheessa, kun kerkeä, niin se tulee sitten tähän mun kanavalle, ja siitä täytyy sanoa, että sitä on jonkun verran valmisteltu ja sitten tulee beta. Eli seuraava video kannattaa katsoa, mikä tulee, niin siinä tulee olla isolla spesiaalin nimessä ja sitten muuta mä en sit vielä lähde kertomaan. Mutta tollainen tulee siis tuossa ensi viikolla. Sen takia itse mä tätä videoa teinkin tässä näin, että siitä sain kertoa samalla, että sellainen on tulossa, niin katsotaan mitä. Minkälainen siitä tulee, mutta mä veikkaan, että siitä tykätään. Ja lopetaan toi. Eli sellainen on tulossa kyllä. Innolla itse asiassa itse odotan, että niin kuin tiedätte, mä en ihan hirveän usein olen jaksanut laittaa niin näitä videoita tuonne nyt YouTubeen, niin nyt on tullut pelattua Zebrabottia, että saatiin tällainen video aikaiseksi samalla mainostettua sitä. Ja sitten mitä muutama tuossa pelailla on, niin Wasteland 3 pelasin käytännössä läpi, mutta sitten siinä tuli bugi ja se jäi jumiin just ennen viimeistä tehtävää. Eli mä laitoin siitä tuollaisen ticketin menee kataan, saadaanko päässyt pelaa sen loppuun. Mutta siitä nyt ei kanavalle tule kumminkaan se loistava peli kyllä, Wasteland 3. Jos tykkää X-Comista ja Wastelandeista, niin saman tyylisiä on se. Eli näin. Ja nyt on ollut jopa vähän intoa pelata vuottia, niin Pocketon kanssa lähdetään liikkumaan täältä ja lähdetään vaihtaa paikkaa. Eli jonkun verran on ollut intoa pelata nyt vuottia. Että tuli uusi season pass, sun muut, ja sitten se tässä 18 nyt tää melkein, että sais sen tie 9 uuden tankin, mutta no joo, saa nähdä, veikkaan, että ei tuu. Noniin, 110 kimppuu. Tää oli Pocketon kanssa tää idea, niin lähti sen kanssa yhteisvekkaukseen. Onks tää joku autoloide? En tiedä, mutta nyt se lähtee pois. Hei T77, mikä ikinä olekaan. Näyttää
oliko huono haukannut mitä. Toi saman näköinen kuin T-57 Heavy. Eli American Autobahn todennäköisesti jonkun vuonna. Joo. Hei tiikeri. Tää on nyt huono idea, koska mä katoinkin taas näin, että täällä on kaksi isoa TD:tä. Ja mä oon täysin avoinna niille. Siinä maha, missä painetaan. Nyt sattuu. Nyt sattuu. No, mutta tollanen ottelu tosta ensimmäiseksi tälle vehkeelle. Ihan kiva vehje. Mut joo, spesiaalia odotellessa ja tää nyt oli aikamoinen voitto tosta. Ihan ok peliä niin edelleen. Mut sitten toi vielä pari, niin katsotaas mitä tulevan pitää. Ton näköinen toi räjähtäneen. Punainen maali sen tää vielä pysy. Näin. Okei, uusi kymppit jäi. Eli UDS 15-16. Eka peli sillä, josta ostettu. Ja special kamma siihen löytyy, joten laitetaan se päällä. Tän näköinen vehje. Kokeillaan se erityisesti tuolta alhaalta, eli tuolta tonne. Todennäköisesti ei kuolla matkalla, mutta kokeillaan. Yritetään ajassa niin nopeasti pystytään, just näin. Toi napattamaan kylkeen, that's it. Sitten napauttaa, oi. Joo, ei. Näin. No, se oli ensimmäinen peli. Jaha, vottia. Mulla kun on tapana näyttää aina, kun sä ostan uusi kymppitreeni niin sitä eka ajattelua, niin tässä on E-satasesta ja mä oon Alapan kanssa tässä, mikä tää boardi olikaan, Empire's Boardissa. Eli eka ottelu, ja kuten ekosta otteluista yleisesti ottaen, niin miten menee. I-satasella, siis tää on tää saksalainen super heavy, ei niin heavy kuin mouse. Tämäkin on. Ja sitten tuosta, jos katsoo, niin meillä on apin kanssa erilaiset putket, eli mulla on se pikkuputki, koska nyt kindan on vielä isomman putkea. Mä en sitten jännä tässä kaksi putkea, tämä on muistanut, mä tiesin. Ja sitten tuosta niin apin kanssa olemassa eteenpäin. Tämä on kyllä vähän hias. Kulkee 27. Näinpäin. Sitten kaksosta on aikamoinen valti. Tuosta toi iso pääkin meni ohitte. Ja tää on sellainen kartta, mistä mä en loppujen lopuksi hirveästi tykkää. Tää ei ole ollenkaan mun lemppareita. Jotenkin niin kun, vielä usein kun mä oon pelannut tätä näin, niin mä oon tänne päässyt tai joutunut ajatellaan. Ja ajatellaan, että tää on tosi vaikea kartta pelata. Eli tuo keskusta on tietysti tärkeä paikka, se on Huldaunissa hyvä juttu, mutta tämä ei ole ihan Huldaun tankki, tämä on tällä tankki. Eli joo, aimoja on, mutta ei nyt ihan mitenkään niin paljon, että tuossa, koska kulta on kumminkin, siis kaikki täällä ampuu kultaa käytännössä, kun on kymppitöin ottelu. Sitten tuli ylämäki. Jee, tankkeja tulee vastaan, kun taas tästä. Tää on hyvä lämmäämään.
26.84. Mä en tykkää yhtään tosta analogista. Hei! Joku ampusti kylkeen. Sitä avutti lisää kylkeen. Otti se. Tuollainen. Oi, tuo on hyvä elämää. Ja alapöytä tuosta ei mene läpi. Mutta tosissaan tässä taivutus on, että otetaan se pois. Au! Tuolla iso, ei se ole iso putki. Ja mä en tehnyt naapurita makia, mä tiedän se 500. Koska pikku putki. Mä laitan nopeammin. Fling! Aha, se kuoli. Se ampuu, mun puoli mennä. Alapelti. No niin, joo. No, lahjapapereihin. Sitä on kukaan, mutta apun mua selkää. Vähän tökkästään. Wuhuu! Eka tappoi ja satasallani. Ja etelä on meidän. Nyt lähdetään defendaa basea. Laitan pikkasen nopeutusta. Nyt tää on 4-ketään nopeutus. En tiedä, olisi ehkä kannattunut mitään. En tiedä. Mutta ne on nopeammin siellä. Ups, sorry. Joo, ei pitäisi olla enempää muuta kuin... Hei hei! Ei osunut siitä siihen välikköön. Ai! Muu voi ampua. Kato! Tulee jotain muuta kuin kultaa. Mut joo, mä tappelen vaan tässä sen aikaa vielä, että saadaan... Expot tästä itelle. Ai, no, ei minä pitää. Tuli jo sitä kultaa sieltä. Yli! Aa, ha, minimä palvelenäs. Sitä ei ollut. Sitten alapuoleen 100. Laitetaan vähän nopeutta. EBL. Sen tuijoni. Joo joo. Saatiin 1-1. Ja tappio. Tappio. Mut lisää tulee, että mä en nyt tiedä missä kohdassa videolla tää on, mutta joka tapauksessa. Siinä oli mun ensimmäinen peli E100-sana. Kiitos. No niin. Eli olemme Pilsenissä. Ei se Pilboxissa, vaan Pilsenissä. Ja olemme CS44 ja 7 yksi kliini tankeista. Tää näyttää siltä, että taas niinkun... kuva, niin tää näyttää sieltä kaksi puolisko olisi hitsattu yhteen tuosta kiinni, keskeltä kiinni ja tällainen, tällainen näin. Ja sitten tuosta kun katsoo tuota listaa, niin siellä on 13.57 paikappaa, että yksi pyöräviehiä, eli superhelkätti ei, eli nämä on high explosive vai ettei nämä. Sen verran mä katsoin tässä ja laitan high explosive putkeen. Ja todennäköisesti ne on tällä alueella. Eli siinä oli se idea, mistä lähdettiin liikkeelle, kun katsottiin tuossa alussa, niin mitä tankkeja tässä on. Ja ajateltiin, että tuossa on puskat, mä voin katsoa vähän niistä. Miksi mun putki on tuossa? No, joka tapauksessa. Ja niin, että mun on puskien takana. Snipataan. Ja sitten loppusnipaus. Ja tää on sellainen kanssa laitti, mistä yleensä yrittää läpi tänne jotkut. Mut mennäänpä täältä. Ehtis kampu? Ei ehtinyt.
valoissa, mutta aletilöjä ei ole, sen takia mä uskallan olla tässä. T20 oli tuolla, eli ei mennä sen tulilinjalle. Ai, se onkin siellä välikössä. Joka tapauksessa T20 pitää valoa. Aisikin löytyy tuota taempana. Mennään vähän lähemmäs. Niin, että mä oon pieni kohde niillä. Oh. Tällaisia matchup pitäisi olla vähän enemmän haettua sitä mukana. Ja en ampunut ihan sen takia, koska mä olen säästänyt High Explosive, että Pantleista mä saan se 25 pojaa damakea. Ei kannata. Ehkä jotain liikkeä siitä, se olisi ehkä sen takia kannattanut. Sitten toi seuraavalle tuosta lähentämään. Siellä tapellaan. Yrittää päästä tappeluun pikkasen mukaan. Pystyskampu hattuun. Ei ollut mun damakea. Vähän spottia sitä kumminkin, että tuli siitä. Vähän lisää spottia. Joo, tänne päätä haluaisi otampua. Mutta nyt minä ja tuo 13.5 ollaan eli kaikista niin kuin ihmistyksikkäämmät. Kaikista eteenpäin. Nielist spot. Joo. Okei, se kuoli. Ei sitten mennäkään enempää. Olisin mennyt just laitasemmasta haitusposiolla. Nyt menee afkipantteja tuolla, mikä on tosi hyvä juttu, koska se pystyy lämmämään ja sillä yrittää HP-ta. Mennään auttamaan. Se meni vähän liian nopeasti. Se G sai sille nyt. Boom! Ei vielä ihan hyvästä makea. Ui, meni ali. Tuosta olisi mennyt tuosta tykkitoista läpi. Hyvä, Geesoi kuoli. Loistavaa, loistavaa. 4-4, me ollaan plussalla 2 tonnia. 3 tonnia ollaan edellä. Nyt on vasemman puolella, vaan pitäisi pitää helkätti. Siitä saataisiin tykkitoinen osuman esimerkiksi läpi. No joo, no se on kuollut muutenkin. Mä edelleen haluan siihen osumaan. Ei tarvinnutkaan. Ja pystytään sitten puoksi etäisyydellä näin kahteen. Nyt kun tuot on lähtenyt se G-sai pois, niin uskotaan ollakin tässä. Jaha. Nyt pantteilla on sepä vähän hipa, että me jopa voi saada sen ihmeltä. Yes. Ja tosta en tiedä paljon tuolla HP-ta, ei se ladattu, mutta mä veikkaan, että pääsen sitä vähän kiusaamaan tässä. Tästä voi ampua niitä osuun. Sitten pyöritään. 82. Se on ladannut. Ai, se ammatti. No. 85. Ai, se olisi IS-2. Se olisi 20 hipa ja mä saisin mun viimeisen high-plossin siihen vedetty. Eli sinne päin. Ai, itse on siellä talossa. Tai just mennyt tossa. Jos olisi ollut enemmän vauhtia, se ehkä saa jollain tavalla sen poiskin sieltä. Mutta ei ollut. Katsotaan mitä näkyy. Ei näy mitään. Meidän heavy suli tonne. Nyt me ollaan vielä 500 HP:ta plussalla. Nyt sitten tästä puskasta katsomaan, mitä näkyy. Jos se vaikka lähtisi takaisin puolustamaan. Tosi meidän pitäisi laittaa pössyä ja käppiä, mutta siellä ollaan niin avoimella ja siellä on niin monta heviä, että kummasti käy. Eli ei. Meidän yksi supehelkätti on tuolla. Ja sitten nyt kun niillä on toi toinen puoli, niin esimerkiksi tuolla on toi V-sato, toi siis TD. Jos se pääsee tänne, niin se pääsee olla puskissa piilossa täällä näin. Samaan niin voi mennä tietysti tännekin. Ne on kummassakin tosi paha. Otetaan vähän lisää vauhtia. Koska mä kattelen tässä puskat jonkun aikaa.
Jaha, no nyt se tuo superhelkatin. Ja nyt se on pahassa paikassa. Tuolla on Kainavajoni ja Vegeta. Vegeta jos menee tänne, niin se pystyy ampumaan täältä. No, tälle alueelle tosi hyvin. Niin se tulisi valoihin. Mä heitin katsoa, että jos ne vaikka tulisi näkyviin, mutta ei tullut. Sitten mä otan tästä näin pakkia, niin että pääsin tästä tämän pusikan jälkeen tähän pusikkoon, niin näitä näkyviin. Ei ne jotka hyökkää sitä, se on sitten 20-kin on siellä. Ja sitten se, aah, Vegeta ei mennytkään sinne metsään. Mä olin ihan varma, että se menee. Eli ne on hyökkäämässä. Nyt on kaksi vaihtoehtoja. Joku meni täällä suoraan takke. Mutta siinä on se, että mä saan aika muutaman laukauksen, mä jään yksin. Ja tällä tankilla, tässä tilanteessa se ei kannata. Ainakaan nyt mun nähdäkseni. Nyt se pääsi täältä. Ei näe ketään. Täältä ampumaan näitä. Ja tosta tänne puolelle. Ei, tonne puolelle ei pääse. Tosta välikasta. Ei, siinä on seinää. Nyt mä laitan premikuulat päälle, koska mä ajattelin, että tää on pakko kantaa vielä. Seinään. Tää ei ehtinyt ladata. Ei. ISM on selässä. Tässä vaiheessa mä en kyllä itse asiassa huomannut sitä ollenkaan. Nyt saa tuolla. Mulla ampui joku taustalta. Roketto. Siitä ammuttiin. Se on vähän liian avoimella. Bling. No, meni se läpi. Bling. Jos olen läpi sit. Ei mennä. Aa, nyt mä toisin, että toi ISM ja toi AMX on tossa takana. Ja nyt toivot mua ja Peppa, tuota ISM mä en vielä tajua. Se on niinku se ongelma tässä. Nyt mulla on hipoleita ja Proketolla on damakea. Mä menin eka. Noin. Nyt Proketta pääsee vetää sitä kylkeä. Proketta ampuu sitä, koska mun nyt ISM pääs ampuu sitä selkää. Nyt me ollaan vielä johdolla. T20 ja sieltä on tulossa toi puukaatu. Alapeltiin pitää osua. Tähtäisin nyt vielä kauan, että osuisi paremmasti. Ei nousnut. TD. Ei osunut. Nyt se meni talon taakse. Ja nyt se on menossa tänne pusikoihin, eli mun on pakko mennä täältä haastamaton T20. Mä en saisi millään saada osumaan tuosta TD:stä. Kainavainen tulee. Ai hitsi. Mä vielä ajattelin, että mä saan kannettua tämän, mutta niin. En saanut. Jännä ottelu kyllä. Aluksi me oltiin tosi paljon voitolla. Saatiin tää puoli, mutta sitten ne tappoi meidän hevit ja sitten ne pääsivät eteenpäin. Tällainen ottelu. Ei liittänyt. Ei liittänyt, ei niin millään. Tuolla tankilla. Hänen paikka. Noitakin älyttömästi damakeja, mutta... No joo. Tuossa pitää päästä läpi tässä lopussa. No joo, ei mitään leikoisia pelaa joo, kylläkin, mutta toivottavasti niillä oli vähän kovempi tankki kuin mulla. Yritys hyvä 10. No en tiedä, oliko hyvä. Joo, ei tällä tankilla. Ei mennyt ihan niin läpi. Reservit loppu. Tää ei oo mikään.
Ai, kato. Eikö mulla olisi päästä tykkiä kiinni? Maistaa parempi. No ei kyllä. Ei kyllä ole. Mut joo. Joo, eli tota Himmels niin tota ja ISM:llä top tierissä. Ja no se yleisesti tota lupa hyvää. Wow! Noni. Oli vähän liikaa valoa. Ja tässä tota tää on hyvä ihmis. Okei, sitten mä kirjoitin tuohon noin, että going to hold heavy line, eli tämä linja tässä. Ja sanoin, että get heal, eli ottakaa mäki. Ja mä sanoin hold, eli vielä isolla mensin kyllä kokonaan kapsilla, että mä meinaan pitää sinä enää hyökkäämisellä. Sitä tää tarvitaan. Ja sitten ottakaa hilli. Tää oli niinku tota, ja sitten tää oli niinku siis tota tää mun idea. Ja se tuli affirmative, eli kuulostaa hyvältä. Ja moving to E9, eli jotain hillille. Niin on myös se kadu ja TM ainakin. Niin, että se vaikuttaa hyvältä idealta. Ja nyt näkyy meille lähtee jonkun verran porukkaa tänne päin, mikä on ihan jees. Ja sitten meillä lähtee jumalaton bossi tänne hillille. Jotenka se tarkoittaa, ja sitten katsoa, että kuinka paljon niin kuin näkyy, niin mä olen yksin tässä. Ja tää oli niin kuin se ideakin, mitä mä ajattelin, että tää on ihan jees. Tää on ihan jees näin. Tähän on sidescape-tankki, mutta kyllä tässä tulettikin kestää. Jos tässä on upgradeattu tuletti, jos on se huonompi tuletti, niin sitten ei kestä yhtään mitään. Sitten tulee kaikki hölistön läpitte. Nyt laitetaan high explosive putkeen. Koska mä ajattelin tässä tapella vielä jonkun aikaa, niin high explosivella. Ja toi mun osa tässä ei ole mikään kauhean tärkeä, mun näiden osa on. Mun osa on pelkästään pitää tässä. Mulla on myös T28, mutta tausta takana. Bling! 28, yes, upeeta. Ehkä tuota ei kannata lähteä apua. Se on kultaa toi IS-2. Toi tuplaputki. Nyt se on puhaa Explosive. Joku se onkin T29. Ikku mun tyki. Jaha, sit tulee lisää Explosive. Ne on tekee samaa kuin minä. Niillä on 3 tankkia. Tota mä haluan saa ampua. Tota, Chrysler ja mä haluan ampua noita 2 muut tuolla. Eli ja ei tota vaan. Noin, saatiin vähän damakea aikaisin jopa. Ja tässä samaan aikaan katsoo minimappia. Tää näyttää hyvältä. Tää minimappi näyttää hyvältä. Täällä on älyttömästi porukkaa. Niin ne on jäänyt tähän näin, niin siellä on 3 tankkia. Enää vissi kuin 2. Mitä mä pidättelen. Tulkaa, tulkaa. Tulkaa, tulkaa. Oh, on siellä vielä kaistoja. Oho, ei ajattu tuosta ylittää. Ei näytä pohjaan niin sentään. Ah, T28 menee. Siinä vaiheessa voidaan lyödä täältä pikkuhiljaa painetta. Roketta. Tule, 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 tule. Ja vähän. No ei sitten, mä tuun sitten. No ei tuu, sulle tilat voidaan vilaukasta. Ah, sillä on masterimerkki tossa T28 tuolla. Noni. T28 menee, no mennään sitten itsekin. 7-0. Ne otti hillin ja siellä kuoli siis moni tankki. Ja nyt ollaan vaan ihan suoraan vaan menossa niiden kimppuun täältä ja tekemässä niille pahaa. Nyt mulla on taas tavalliset kuulat sisällä. Ah,
alapelti ja sitten lähdetään kiusaamaan GF. Christ, Aisipo, sitten ei enempää. Ei totta ennen kaista. Sitten mennään T2. Ja nyt ne on täysin niin kuin jo jyrätty, koska nämä sai hillin, mikä on tärkein paikka. Nämä pystyi pitämään tämän alueen. Ja sulla on voimaa, enemmän voimaa tässä ja täällä, kun ne ei käy tänne hyödyksi tänne sen takia, että sitten tämä näyttää näin hyvältä. Ja se mäkin nyt on noin Well Done Team, Plan World, eli hyvin tehty tiimi ja sitten suunnitelma onnistui ja sitten onnistui vielä pelaaminenkin sitten sen suunnitelman mukaan. Niin. Tämä oli vielä TS-vitonen, josta mä en hirveästi tykkään tuosta antista. Voit tähdätäkin. Kato, mä saan vauhtilanteen tänne mun tykkitoniin. Telajilti. Koska sieltä menee kaikki mun tampumaan. Telajilti, mä sanoin. Eli tällainen. IS-Matti. Okei, eli Loutier ja sitten seuraavaksi, eli LKV, tai no mä tiedän, että se on IKV, mutta sanotaan LKVksi, kutostierin jonkun maalainen, en edes muista mikä, niin onko tää ruotsalainen? On, joo, ruotsalainen TD ja tuolla Mujobankassa. Ja tuossa on hirveätä kiirettänyt pitänyt, koska niin kuin, ruotsalaiset TD, tai no siis Ruotsissa siinä ei mitään vikaa, mutta on se TD:ssä on. Eli mä en vaan yksinkertaisesti jaksa yleistyttää puskassa kytätä. Niin sen takia tässä pistäisi vähän vauhtia. Mä lähdin tänne suuntaan. Tää kartta on pikkasen hyvin usein käy niin, että vastustaja tulee, tai pohjoista aloittaa tulee täältä läpittää. Ja sitten tää on vahvempi kuin tää puoli, niin taas tänne päätän. Eli sen takia se menee usein niin, että tän puolella ottaa etelästä lähtenyt niin pohjoista ottaa tän puolen. Nytkin näyttää heti siltä. Eli hyvin usein tässä Mujobankassa käy näin. Ja tää tekee kova damage, tämä tekee kova damage, mutta lataa pitkään. Eli aika perinteinen teidemistä. Armoja tästä teidestä ei ole ollenkaan, eli kaikki mitkä tänne päätä ammutaan, tai joku vitti puhaltaa tänne päätä tulee läpi tästä. Eli tämä on just sitä puska, mitä yleistä tämä jakso. Mä voin pelata yhden pelin TD:tä per sessio. Ja nykyään mun yleensä sessio on sellainen, että nyt ottaen ne kaikki valoihin takaisin. Ei ammuta vielä, koska muuta tuu valoihin itse. Mä pelaan yleisesti tämän tunnin session kerrallaan ja pistän silloin bonukset päälle ja pelaan sen tunnin ja sillä se liittää. Tänään on pelannut jopa 2 tuntia. Niin kuin näkyy, mä oon muuten puskien takaa, että näin tuli näkyviin. E25 ei tehnyt samaa, niin se tuli näkyviin. Ja nyt ottaa taas sen verran, että saadaan spotteihin noin ja sitten... Ja ottaa taas pakasin ampumaan vielä sitä. Pääsin ampumaan. Se jossakin joku oli. Ja nyt ottaa taas spotteihin. Odotetaan sen aikaa, että tulee noin putket kävi päällä. Vaikka se lisäys potanutkaan. Niin kuin näkyy, niin meillä on tää puoli aika pitkä saan sen hallussa. Ja sitten taas noin toisella tuo toinen puoli. 0-0 vielä. Ja sitten uudestaan taas puskaan. Katsotaan, että putket on kiinni. Oi, nyt mä tulin valoihin. Joo, nyt mä tulin valoihin. Eli toi tossa, mä liian ahnaasti kävin katsomassa, että mä sain noin tavallit tuohon.
toi oli huono veto, eli tuossa pelottaisi niin, että mä en puskeen läpi. Eli silloin mä olisin jäänyt pois valoista. Kritikalli vaan, eli osu teloin. Noin. Joo, ja tuolla minne pingattiin, eli täällä on usein vastustajaa, kyllä, täällä. Mutta nyt tää alkaa olla se ongelma, kun niillä on, meillä on ainoastaan tää T348, mitä on täällä, niillä on niin tästä poikkikartta. Eli niillä on 2/3 tästä, tää näyttää sen takia häviltä. Eli nyt pitäisi pelata hyvin. Mulla nyt ei ihan hyöveä kantotankki on, mutta toi... Nyt löydätte, että hiivellä saatiin, että siellä jossakin, se on vielä vähän ylemmäs. Ei, ei näe. En pysty ampumaan. Entäs tuo? Hyvä. Helposti. Joo, mä tiedän, että tuolla haukkassa on. Tää varmaan kaikki tietää. Talo tiellä. Me aito tuli karkuun sieltä tosi kipsua. Toinen kielti on tulossa, mutta GV ei ole niin nopea. Nyt meillä on menossa täältä taikeleittis on muuta menossa tähän näin katselemaan tänne suuntaan. Sieltä on tullut vaan sellaista, mitkä on aika näkemättömiä. Eli johdetaan tankeissa, mutta sitten me ei johdeta niin nyt tai hipareissa. Hipareissa me ollaan 1400 jäljessä. Se on paljon. Ja sä ajattelet, että mun maksimihipat on 650. Otetaan speedia vähän lisää. Eli tää on, nyt on aika monen homma. Ainakin keivi on vielä noin nopea, vielä toistaiseksi. Pystyykö? Etti. Näkyisikö silvoitti? Ei näy. Ei näy. Nyt yrittää katsoa täällempää. Tässä on puska. Putket päälle. Siellä, mutta ei ollut mun näkemä. Nyt niin, että mua ei näyttää tuolta läpitte. Se on vielä toinen. Se on tuolla takana mulle. Putket täällä taas päällä. Putkilla mä tarvitan binokkeja. Ja ne tulee kahdesta suunnasta. Me ollaan 1300, me ollaan vähän kiinni sitä, tai 400 ollaan jäljessä. Se on edelleen tosi paljon. Se on oikeasti tosi paljon, niin joo, opeta näissä tieleissä. Tuossa vähän lisää vauhtia tuohon noin, koska tää kestää asiaan paikkaan. Joo, mä tiedän, että siellä on, mä en vaan yksin näe niitä. Nyt nekin pelaa pusikoiden takaa. Ja niiden haitatappo tuosta tuolla. Joo, mä tiedän, että siellä on. Pitäis pilata tästä, koska KV2 ei ole pieprangea. Mulla on. E25 tuonne suuntaan, eli nyt on pakko tukea sitä. Pusikko, katsotaan mitä näkyy. Aha. Joo, meillä on KV2 siinä suunnassa. Oi luoja. Oli. Ja nyt E25 haastettiin. En pysty kahteen suuntaan samaan kampumaan. Jahas. Jakpanser on siellä, se on niin. Tullaan joka suunnasta.
Nyt taisin tulla valoihin, mutta en edestä vaan sivulta takaa. Ja... No, niin. Ei tässä vaiheessa oikeastaan paljon muuta pystynyt. Hyvä ottelu tuolle tankille, mutta häviö ikävä kyllä. TD, niin no, ei siinä saa remita. Joo, eli tämän näköinen entta oli toi... Mä luulin, että oli heavy, noita näyttää omasta heavyltä, mutta on TD. Ja suusatasen viestä on mulla täällä on. Juu. Eli peliä katsotaan. Tuo äskeinen peli, niin no, se oli ihan jees. Sitten pelasin yhden nollapelin tuossa, mutta siinä ei ollut mitään näyttää. Mä ajoin yhteen suuntaan ja sitten jollain tulee toissuunnasta läpi. Sitten mä menin takaisin päätä puolustamaan ja mä kuolin siihen. Yhden laukaksi ehdin ampua ja sekin meni kutiin. Eli se, mikä mä huomasin tästä tankista, niin täällä on todella pieni velocity, eli tää kuulolentää, niin ei niinku vähän niinku melkein delppi, ei nyt yhtä pahasti, mutta pahasti kuitenkin. Eli sellainen ongelma tässä on. Ja toi... Eli sellainen tuossa ongelma, että on hidas kuula ja sitten tämä ei näe mihinkään. Eli tällaisia juttuja. Aimoista mulle ei hajuakaan, koska toi TikTok on näytty kestävän. Mutta aimoista ei muuten ole hajuakaan kyllä. Mä en siis pelannut peliä juurikaan, koska mulla kävi tällään viimeis kun pelasin, siitä on jonkun verran aikaa, niin toi... Mä olin ihan nätisti lähtemässä pelaamaan. Ensimmäinen ottelu, niin pelasin laitilla. Menin pusikkoon, hyvä pusikko on siitä, mikä se tuli tietämään. Ja toi, näytti ihan hyvältä alko siihen asti. Ja sitten tuolta sattui sellainen... Toi viiletti, kun mulla oli siis takana 3 TD:tä ampumassa mun puolella. Niin 3 TD tuli ampumassa mun puolella. Ja viiletit tuli sitten jolona läpitte. Meidän kaikki TD:t ampui sitä huti. Sain mut valoihin. Sen jälkeen niillä oli 2 autoluodeja ja toinen oli poljasku ja toinen oli poketta. No ne telas mut siihen, vaikka mä koijasin niin nopeasti kuin pystyin. Ja selvä kuule tuli ja telas mut siihen ja tappui mut siihen. Ja tosi hiton kiva. Sitten selvä peli oli, niin pelasin medillä. Ja sitten jonkun aikaa sinä olin pelannut, niin ihan ok peli, ei mikään ekoinen tai tälleen, mutta siinä pikkuhiljaa pelatessa. No sitten tuli katsoin, että hei, tuolla on yksinäinen medi, halusin mennä tappelemaan sitä vastaan, 1v1. No heti kun menin sen vielelle ja ammuin sitä kelaa, niin että sen takana oli sitten 2 TD:tä ja autoluoreja. Ja pusikossa piilossa. No, Sebastian tuli pusikossa tuli ensimmäinen laaki, niin mä kojasin saman tien. No se hemmetti ne autoluodeja, se proketta vetäisi toisen kuulan, otti teillä tietiä siinä vaiheessa, että teidät oli tähdennä mun keskellä ja pom. That's it. Ja se olikin sitten siinä. Elikkä se ottelu oli siinä. Siinä vaiheessa mun palohelmat. Elikkä noi hemmetin autoluodeja, kun se on nykyään enemmän autoluodeja. Siis on, oli silloin hyvä, kun oli patsattu ainoa autoluodeja, niin silloin se oli niinku vähän niinku niiden niche. Eli se oli niinku niiden juttu. Nykypäivänä, kun on jos tankki ampuu vaan kerran ja lataa sen jälkeen normaalisti, niin se on nykyään se erikoisuus. Eli se on niin se jännä puoli, että se on nykyään niin hemmetys näitä autoluodeita. TD:ssä sentään vielä niin paljon, mutta siis ne on tosi puskalukkaita. Vähän niin kuin vie tätä peli-intoa tästä kyllä. Täytyy myöntää, että kun tässä on tällaisia, kun ei tavallisia tankkeja enää niin kuin oikeastaan ollenkaan. Tai on, mutta ei kukaan pelaa enää niille. Kaikki jotain pelkälleen autoluodeita tai sitten puskalukkaita takapuolella. Ainoa hyvä asia on, niin noita aitit on edelleen, niin kuin ne on
niitä vaan tota, toi saisi olla enemmänkin jo vähemmän autolaareita. Mutta joo, se siitä valituksesta, katsotaan tämä peli menee, niin tämä ei ole hyvästi edennyt mihinkään. Näin teille pelataan. Odotetaan, kunnes joku tulee näkyviin, jos laukastaa toivotaan, että se osuu. Ei musta kyllä hyvästi hyötyä tässä on, mutta katsoa mun taakke, siellä on kokettua Skoda sun muuta, niin mä en median eteen. Sitä paitsi tässä on vielä todella, todella heikko. Ainakin mitä mä ymmärsin edellisestä peleistä, että ei enää mihinkään. Tosi mulla ei tiedä mitään kiinnikkä tässä, näin tässä on S-osalta sen miehestä, eli... Menee tähän höpötellessäkin ja niin kuin heiluttaa hiljata tää, tota, tää ottelu. Kaks nolla, en lähettäkään mitään uskallista lyysestä tässä näin. Tää on varmaan tän päin pikapeli kanssa. Mä itse asiassa laitoin tapa, että mä sain tän tuolta Prime Lootista. Prime Lootista sain tän, niin tota, nyt mä en voi mennä takkapuolelta, koska se tulee jotain, tää tulee kylkeen kuulua. Joo, Prime Lootista sain, koska mulla on Prime Video. Ei sitä Primea voi subailla ilmaiseksi kerran 600 muuta, vaan mulla on pelkästään se Prime Video. Muuta on hyvä saaja, mutta mä haluaisin nähdä. Ja sit se on halvempi kuin Netflix. Noniin. Nythän mä en sitten toi itsepäin, niin kun mä en pysty valottamaan tälle. Ja tulee läpi tuoltakin. No, katsotaan tästä näin, jos voisi saada joku laukaisu, skorpioni. Tuletko täältä puolelta? No niin, CS. Tykki toinen melkein kääntyy. Se on toinen skorpioni. Nykyisesti. Hei! Ja se on toinen kuolla vielä. Vielä hengissä. Tykkeikki. Aha! Toi tuli tuolta. No joo. Tollanen ottelu. Se on ihan TD-peli. Tolla saati 900 damakea, kun jaikas tolla peli. Wow. Joo, vissiin huomaa, että mä pikkasen kyllästyn tuohon noin, niin mulla meni niin pelimako siitä siinä vaiheessa, niin nyt kun katsoo, kun näitä autolaineita on niin paljon. Ja sitten sama tuossa pelattiin klaaniautoloita. Ne on tosi kivoja pelata, mutta sekin on se, että siellä on kanssa kaikki niinku autoloideet pelkkää meitä vaunua. Että se niinku tankki on vaihtuvuus. Sitten me vielä niinku tää, että niinku Advancessa, kun se on se kymppitie juttu, niin siinä kyllä se huono puoli, että se esimerkiksi tankit lukkoon. Mitä hyötyä sun vielä tankkeja, niinku talliin tankkeja. Koska ne ei lukku eikä ne oikeastaan tee mitään. Sitten ne on vielä vanhoilla tankeilla. Eli tällaisia niin kuin, huolenaiheita mulla tässä on tästä pelistä. Kyllä tämä totta kai mun main peli tulee olemaan, mutta ouch. Niin, tota, mutta en mä silti niin kuin, nyt tällä hetkellä niin pidetään niin kuin, taukoa tästä pelistä kyllä. Että saa sen peliinnon taas jostain löydettyä. Tässä on hopeisveli.
No niin. Hyvä laukaus. Taistelukiila. Joo, mun ei pitänyt pelata tänään, mutta tuo kämppä oli niin jää. Sitten mun oli pakko ottaa vielä sen toi takka päälle ja odottaa, että se on lämmintä tämän kämppä, niin kuin näkyy mulla villapaita päällä. Tällainen niin kuin 2,5 kilon villapaita. Eli pikkasen jäässä oli kämppä. No niin, katsotaan miten nää päin jääkö tässä. Taistelukiilana. Sieltä tulee kuori. Sillä on vaan täydet hipait vielä, eli sitä... Ah, niillä on kahdellakin täydet hipait. Hyvä laukaus. Tää tietysti on tarkka kuin mikä. Nyt on osu. Itse tuo taistelukiila on kyllä omanlaisensa. Nyt vähän kylki auki. No ei se mitään, saat osuma siihen. Nyt se on 52. Tuolla olisi... Nyt olisi... Hyvä. Hyvä taistelukiila. Saatko peitattua sen ulos sieltä? Oi mikä... Aa, meni tykki toinen jumi! Siksi ei niinku mennyt sinne päinkään se kuula. Ja taistelukiila on nyt pakko mennä haastamaan toi. Olisitte voinut fiksumminkin pelata varmaan, mutta toi... Mä en nyt pelaa TD-tä, niin TD-tä pelataan, niin nyt taas oli mun näitä TD-pelaamisesta. No, anyway. Siinä tällainen lyhyt video tästä tankista. Oli pakko nauhoittaa näin, koska mä uskon, että sen pahimpia voi olla, että mä oon 10 päivää pelaamatta, en tiedä. Näin. Tällainen ketotussysteemi tosta. Tosta mä en tiedä yhtä, mikä toista 22 DMA. Voi laittaa kommentteja, jos tietää, mikä se on. Mikä ihme takki se on. 22 TM. En ole ikinä kuullutkaan. Tosiaan mä kyllä tästä tein 103, kun kuuluettiin sen puoleen. Että kai se on joku tollanen. No, anyway. Mikä on 22 TM?
No niin, no bysantti. Ei se mitään. Tollanen tankki. Peus tuolla peinionnella ja mitään bonuksia päällä. Nyt on. No joo, first aid missään tuli. First peinion missään tuli. Tällainen vehjäs. Kokeilas uudestaan.